Moskova aikoo säästää lähes 7 miljoonaa euroa vuodessa vähentämällä lumen aurausta, koska lunta sataa tulevana talvena Moskovaan noin 1/5 vähemmän kuin normaalisti, ainakin jos pormestarin suunnitelma toimii. Aikomuksena on, että Venäjän ilmavoimat kylvää pilviin kuivajäätä ja hopeajodidia ennen kuin sadepilvet saapuvat Moskovaan. Lumi sataa siis maahan Moskovan ulkopuolella. Paikalliset eivät aivan usko pormestarin ideaan. No, затея абсолютно идиотская. Вот и все, что я могу сказать. Myös luonnonsuojeluväki pitää hanketta huonona. Moskovan lumi kun sataa suunnitelman mukaan Moskovan lähiöihin ja sitä eivät viemärit eivätkä tiet kestä. It technically will mean that for surrounding suburbs it will increase the amount of following water twice, and which means necessity in construction of new roads, in changing irrigation system and everything linked with water, which will cost probably much more than cost of cleaning of snow in Moscow. Moskovassa sataa lunta vuosittain noin 60 senttimetriä. 50 000 kadullakaisia yrittää pitää kadut puhtaina ja liikenteen sujuvana. Снег, и это вообще проблема всей России, не только в Москве. В Москве в большей степени это сказывается, потому что у нас пробки, машины, очень оживленное движение. Я считаю, что это очень интересный способ борьбы с этим, однако мне кажется, что очень